Tietää kaikki sama hankinnat tehneet. Ainut oikein moppu valinta on makki tai PV. Ikä enemmän kuin muutama vuosissa, mutta turha tuulata podissa. Ostaa jotain uutta ja muovista nää. Massa alla panna sussuttu pevetti. Jotkut pissas, en tiedä mitä ne menetti. Mulla on tankissa musta matta pinta ja mun vaatteet dukka. 2000 hilta kesällä taluni pyryssä. Suuni on hymyssä, tehari ja 60 kuuti on pytyssä. Ja massa varmasti Jyväskylillä nähti. Teho putkesta kyllä jyrinää lähti niin et vittu lapset piiloutui mut siihen taakse. Kytät rullas ohi kuulotti et tunnistetaan se liian iso masina. Pojat rikko lakia mut Mikko soitti silloin aina infot missä on ratsia. Se takia ei tullut sakkoja tai sankioita, mut jotain kuulin kuului pakko matkatarinoita. Piti olla aina valmiina, vaikka oikeesti mä halusin vaan raida ja chillaa. Aika usein en pykenny edes ajamaan. Taas PV hajalla ja pajalla piti jo melkein majailla. Pyjä kusetti kyllä kunnolla. Pieni mittari lukema ja muutenkin hyvässä kunnossa. Näyttää ja kaupan päällä pyjä soitti mulle perään. Keksejä ja E5 ja E5. Vaikka pari kertaa PV leipoi kiinni. Hakka moppu auki kerman perse Playmobiili tai skooteri. Edelleenkin lälläri pyörä. Koulun pihas kekkä jengi rällätti yöllä. Paskarinkin kaahas ja klippi maahan. Ja kaikki halus klippi saahan. Mut meillä oli finnin naama. Maassa liimasta rasaria peussi. Tyttä reinas kiinalaisella vankilla. Jalat maassa keuli. Painohana aina maks määrä. Bananen kekes millä vaan pihan päästä päähän vaikka 2 päällä. Ei ollut huolta tai ongelmaa. Olo onnekas onneksa elämä voi jonneena. Koto korvessa missä massi ja femma. Meinas että pari päivää riittää tankissa bensa ja me vedettiin rasvalettit jakaukseen. Mopot käyntiin ja ratsastettiin vapauteen. Ne landeks aina dissaa kun en oo käynyt kaiva riissaan. Mut mitä sä sit tiiät mikä on raidamista? Hessa teinit hengas teissil tai penkeillä kampis. Ei oo varmaan ikinä nähnyt PV tai mankaa. Manu tai testa punnerun seikkaa. Jos me liikaa mun kengät, koska surutta uudet. Sanoin 5 kesää, kohta puhutaan 6. Kaikki mitä sanoin, että mä tein sen. Nyt teitä keikan ja 4 peräpeille. Sun muija kysy, haluatko sä mennä meille? En, haluan vaikka teikä teiset voi.